Tuukse toisestakin suunnasta? Nyt mä otan toisen, mutta onneton kun mä tein vähän tyhmää kohtaa. Niin, munkin mielestä se on aika tyhmässä kohtaa. Ei siinä noin isolle esteelle voi lähestyä niin läheltä. Niin tuo siis täältä periaatteessa pystyy. Niin, täältä pystyy. Mutta jo tulee vähän uusintarataharjoitusta. Olisi helppoa, kun se olisi tuolla pitkän sivun tuolla. No siirretäänkö se pitkälle? No, mä voin hypätä pari kertaa tätä eri suunnasta sen aikaa, niin jos vaan pystyy, niin Jari kun on 2 tolppaa vetää niin kuin, jos se vetää, kato, mä näytän kohan. Saa paremman lähestyä, sit voi hypätä vähän korkeasta.